just wanna have fun, clap my hands, turn around now and... Tervetuloa Pinnalta syvemmälle podcastiin. Tänään meillä on vieraana Hanna ja Kaisa. Kertoisitko Kaisa nyt meille ensimmäisenä jotain itsestään, koska sä olet nyt ensimmäistä kertaa täällä näin, että kuka sä oot ja mistä sä tuut? Joo. Kuka mä oon? Okei, tästä tulee pitkä leikkaus. Kertoisitko Kaisa itsestäsi? Joo, mä oon kampaajana, työskelen tuolla Kuuhairin Albertin kadulla. Ennen mä oon pyörin enemmänkin siellä Kampin korttelissa. Siellä mä vietin 8 vuotta, ehkä reipas aikaa. Mä oon alun perin Lapista tullut ja Kuuhairilla pysynyt viimeiset 8-90 vuotta. No mut hei, kiva tietää. Aika kuluu siiville. Älä viittaa. Ja tervetuloa vakiovieras Hanna. Moikka moi! Kiva olla vakiovieraana, kiva höpötellä hiuksista. Ja tosiaan Kuuharmalmin rinteestä. Niin. No mitä siinä on sanottavaa, ellei sä halua sanoa enempää. Tänään tosiaan käydään sitten taas uudestaan, ja varmaan monia kertoja hiustrendejä, mutta erilaisesta näkökulmasta. Eli käydään sitten vuosituhansien hiuksiin 1910-luvulta lähtien ja mietitään, että miten ne näkyy esimerkiksi tällä hetkellä tässä vuosikymmenessä. Se on tosi mielenkiintoista, koska kaikki trendit, mitä meillä on, niin on poimintoja jostain menneisyydestä. No just sen takia tämän jakson haluttiin tehdä niin, että ei käytäisi vaan sille normaalisti mitään hiustrendejä, koska valitettavasti ne nyt ei niinku muutu vuosittain niin nopeasti. Että tietenkin sinne tulee lisää kaikkea, mutta yleensä ne on vaan niinku jollain tavalla modernisoituja niinku samoja leikkauksia tai värjäyksiä. Niin nyt sitten niinku, mun mielestä on niinku tosi mielenkiintoista lähteä katsoa tätä eri silmällä. Eli miten tämän hetken hiusmuoti oikeasti on kaikki sieltä menneisyydestä. Ja oikeastaan ei ole yhtä nyt trendiä, että kaikkia on vähän kaikilla. Ja jos se on tuotu tähän vuosikymmeneen. Musta tuntuu, että nykypäivänä ei myös ole semmoisia, että silloin kun mä oon opiskellut, niin oli semmoisia kausitrendejä. Että oli syksy, kevät, jne. Niin nyt se on enemmän semmoisia mikrotrendejä, että niihin ei välttämättä edes kerkeä mukaan. Niin, kyllä. Tosi nopeita, nopeasti vaihtuvia, somen tuomia ja ne on myös aika yksilöity semmosiin, että vaikka vähän, miten mä nyt sanoisin, bohemiin tyyliin, klassiseen tyyliin, otsahiuksille omat, ruskeahiuksisille omat, nyansseja siellä täällä. Et blondeilla on omat trendit. Miten hiuksia laitetaan, onko ne pehmeitä. Ne on tosi, just niin kuin sanoit, niin mikrotrendejä, mitkä vaihtuu nopeammin. Ja se on laaja semmoinen skaala kaikista, just kun sä sanoit, että sulla on se yksi hius, mikä on vaalea, mikä on tietty vaikka tekniikalla tehty joku raidotus siihen, mutta sitten siitä saa niin erinäköiseksi erilaisilla stylauksilla. Ja no voidaan vaikka aloittaa sitten vaaleiden hiusten, että mitä nyt sitten on ollut ja mikä on nyt ollut vähän ehkä liiankin pitkään, ei voisi vaikka poistuukin pois tästä näin. No mennään vaikka vaaleiden perinteisistä semmoista Instagram-kuvista, mitä nähdään tosi paljon, että siellä on se raidotus ja sitten on se kiharus, mikä nyt tulee, eikö niin, 70-luvultahan se on lähtöisin, että vähän tällaista Charlie Engel-tyyppistä ja ehkä vähän semmoista Hollywood-glamourikin sitten siinä on vähän riippuu, että miten se sitten avataan ja mitäs mieltä te olette tästä trendistä ja mihin suuntaan se on menossa? No nythän noin koko pään tiheät raidotukset, että haetaan sitä kaikista vaaleinta mahdollista, niin on vähän hiipumassa pois ja enemmän haetaan semmoista ylellistä, luonnollisempaa vaaleeta, missä on seassa myös eri
tummuuksia ja lämpöisyyksiä ja enemmän sitä taas väriä ja kiiltoa sitä kautta. Oli just sanomassa kanssa, että ennen se oli silleen, että kun oli ne tiheästi raidotetut vaaleet, niin ne oli sitten vaaleet jopa sinne tosi viileisen harmahtavaan taittavat. Niin tuossa tulee se glamourius, että tullaan enemmän lämpimiin ja saadaan niitä täyteläisen kiiltäviä tukkia. Se on kiva. No miten sitten on ollut just tämä niinku viimeistelyt, että kun te nyt niinku nykyään, kun otatte Instagram-kuvia, niin miten te nyt sitten niinku viimeistelette niitä pitkiä, no vaaleet voi olla niinku tummiikin, niin minkälainen niinku näkyy nyt se viimeistely, että onko se vielä sitä samaa vai ollaanko nyt lähdössä sitten ehkä vähän semmoista rennompaan kiharaan, että ei ehkä niin aukinaiseen sellaiseen, että siellä on erottuvuutta vai mitä te olette kohdannut nyt sit siellä niin kuin salongityössä? Tuossa on aika paljon vähän niin kuin myös mikrotrendejä näin, että toisaalta on taas glass hair, oikein superkiiltävät, upeat, ihanat pinnat. Ja sitten taas toisaalta on niin kuin vähän rullakampausmaiset, pehmeämmät, kevyemmät, rennommat, tuuheemmat kiharat, mitkä tulee taas sitten jostain tietyltä luvulta ja aikakaudelta. No mutta just tää on tätä näin, sit kun on niinku vähän niinku kaikkea. Ja sitten on vähän niinku, että mun mielestä, että minkälaisessa niinku, mistä itse sitten niinku tykkää, että se on vähän niinku myös vaatetrendeissäkin, että onko sä niinku semmoinen niinku rennompi pukeutuja vai oot sä sitten semmoinen vähän niinku fiinimpi pukeutuja, niin sitten se tukkakin on vähän sen niinku mukaan, että sitten ne ehkä niinku rennommat tyypit, mikä nyt sit pukeutuu ehkä farkkuihin ja johonkin keväällä vaikka johonkin vaaleisen paitaan, niin ehkä ei halua mitään sellaista niinku Hollywood-glamourista viimeistelyä siihen, että se on enemmän sitten semmoista arkista ja vaikka sitä on tehty aika paljonkin ja niin sitä on laitettu, mutta sitten kuitenkaan, että se ei ole niin laitettu näköinen. Toi on hyvä, koska nykyään on tosi paljon enemmän tilaa sille omalle persoonalle ja että mihin tyylilajiin tai tyyliin sä itse koet. Tai voi vaihdella päivittäin, että minkä tyylinen pukeutuminen on, että miten sitä hiusta haluaa laittaa. Että sillä on enemmän tilaa ja tiettyjä just niitä mikrotrendejä löytyy jokaiseen tavallaan laariin sopivia ja kukin voi löytää sieltä omiaan. Kun ennen se on ollut, jos ajatellaan niitä aikakausia ja vuosikymmeniä, niin se on ollut tosi, että kaikille sama. Oli se hiuslaatu, no tyylissäkään se oli aika kapeampaa, mutta se on ollut kaikille samanlainen, että ei ole erilaisia. Mä oon saanut semmoisen vanhan 48 vuonna kirjoitetun kirjan, mikä on ollut hiuksista, hiuksenhoidosta, kauneudenhoidosta, niin siellä oli siis esitelty hiusten leikkausmallit ja hiusten laittomallit, ja niitä oli ehkä niin kuin 5, maks 6, ja yksi niistä oli lasten hiusten leikkaus, ja niitä oli 1. Ja sä valitsit sieltä, ei ollut mitään muuta olemassa. Niin nyt meillä on aika laaja skaala, kun on elettyä elämää, me ollaan poimittu kaikista aikakausista jotain, ja sitten ne tulee uudella tavalla esiin, niin meillä on aika rikas se meidän trendien maailma tällä hetkellä. Ja aika monipuolista sen suhteen, että nyt pitää niin kuin yhdistellä tosi paljon, koska nyt on värianalyysit, mitkä on tullut myös takaisin, niin tavallaan sen oman värianalyysin tuloksen mukaan halutaan niin kuin väriäyksiä, kasvojen muotojen mukaan halutaan nyt niin kuin leikkaukset, että se ei ole enää vaan polkkaa, kaikille leikattu polkkaa, vaan se, että mihin mittaan se on, kurkottu se on. Personoituja. Niin, mutta niinhän se on, että se oikeasti se tukka, mikä sopii sille ihmiselle sen niin kuin kaikkien juttujen niin kuin standardien niin kuin mukaan, niin se on sen niin kuin tukka. Eikä se niin kuin, tietenkin meillä on siis se trendsetteri, että mistä mä tykkään myöskin, mikä jollekin ihmiselle joku pottatukka ei sovi niin kuin millään, mutta se vaan näyttää niin kuin tosi makeelta, niin sekin on niin kuin mun mielestä niin kuin makeet. Mutta nyt nyt aletaanko sitten 90-luvun jälkeisestä jutusta, mikä oli niinku aika vapaampaa semmoista, niinku, että tehtiin just vaikka jotain longbobeja niinku kaikille. Mutta se on itse asiassa ei ole 90-luvua, mutta siis se on vähän lähempänä, mutta sille tarkoitin, että silloinkin oli, että kaikilla oli joku bobit sitten, tai 90-luvulla oli jotain kaikille leikattu jollain veitsellä, niinku, ja nythän on tullut veitsi, niin kaikkea, että niin.
mihin mä nyt menin tähän näin. Niin, siis että nyt oikeasti se niinku, että kun se sopii sille ihmiselle se hius, niin se on niinku trendi hänelle, että niin kaikkea, että sitä mä yritin tässä niinku sanoa. Kyllä. On aika vähän asioita, mistä voi sanoa, että toi on tosi out, tai että mä en nyt yhtäkkiä keksi mitään, mikä olisi niinku... Niin, koska ennen olisi voinut sanoa, että ei toi on nykypäivää, että toi on tosi out, että sä et ole trendissä, mutta nyt on silleen, että kyllä se on jollakin kuitenkin trendissä. Että se ei ole enää semmoinen, niin kuin, että ehdottomasti ei. Niin ja sitten on ne ihmiset, minkä osaa niin kuin kantaa niitä asioita, nyt vaikka just puhuin siitä, että se mikä oikeasti sille ihmiselle sopii, se on niin hänelle trendi ja se on kai se paras. Mutta sitten on niitä ihmisiä, mikä niin kuin kykenee niin kuin kantaa mitä vaan. Niin se on vähän sama juttu, että kun sä pukeudut joku nainen 20 johonkin ihan outoon 50-luvun kolttuun, niin se näyttää niin kuin hyvältä. Niin sitten on vaan niitä ihmisiä, millä niin kuin, mikä tahansa juttu niin kuin sopii. Mutta mennään tässä eteenpäin, kun me puhuttiin nyt, tässä oli nyt tätä vaaleita, toihan oli vähän semmoista jo tosi niin kuin, suurin osa meidän asiakaskunnasta on sitä pitkää vaaleita tai jotain vaalearuskeita tai vähän tummempaa tukkaa, niin mennään nyt sitten vähän tämmöisiin lyhkäsempiin vaikka, siis 20-luvulla hän oli vesilaineita, ja niitähän näkee nyt niin kuin tosi paljon. Joka kerta, kun mä avaan jonkun Instagramissa, siellä on vaahto ollut lyhyttukkasella päässä, ja sitten siellä niin kuin väännetään vesilaineet. Miten te olette nähnyt niitä sitten? Että... Kyllä, ja tykkään itsekin niin kuin omaan lyhyen hiukseen tehdä vähän jotain wet look-tyylistä. Kaisalle on tehnyt makeet vesilaineet erääseenkin tapahtumaan ja se on tosi trendikästä. Sen alkaa näkemään myös esimerkiksi hääkampauksissa, koska lyhyt tukka niin ei saa mitään valtavia nutturoita, näyttäviä kampauksia, niin silloin nyt on ihana nähdä, että on tullut paljon enemmän kaikkea vesikampauksia, laineita, kaikkea niin kuin, että se tukka on tosi minimaalista, mutta se on silti tosi näyttävää. Siellä ja sitten siihen lisätään koruja. Niin se on makea. Ja sitten löytyy myös hääpukuja ja koko tyyli voidaan rakentaa sinne niin kuin vähän vintage-tyyliin. Ne on tosi näyttäviä. Ne on kaikkein mun mielestä makeimmat. Siinä on persoonaa kyllä. Joo, no mitäs sitten, niin mennään sitten, mä luin täällä tästä näitä lukuja itsellä, niin tuli tämä 1940, niin tietysti, että mitä nyt 40-luvulla niin kuin on vaikutuksia, no, että miesten niin kuin hiustrendissä, nehän on niin kuin kaikki feidaukset on sieltä 40-luvulta lähtien sodan-aikaan, niin kuin ajan ensimmäisen maailmansodan aikaa ja toisenkin maailmansodan jälkeen, että ne on tämmöiset armeijatyylit, mikä on siis tosi tällaisia niin kuin klanista niin kuin leikattuja niskaa ja muut. No sitten näkyykö nyt sitten 50-lukua miten paljon sitten teidän mielestä? No fiftari, mä ehkä sanoisin, että ehkä miesten tyylissä ajatella, että on niin kuin siihen hiuksen saa tulla enemmän mittaa ja halutaan, että siellä on mittaa ja ehkä just kammataan vähän taakse. Siellä saa olla vähän semmoista pehmeätä lainetta ja liikettä, että vähän semmoista niin kuin fiftari-tyyliä. Ei ehkä ihan niin kärjistetysti, mutta et sieltä on selkeästi varmasti tullut elementtejä. Joo, ja ehkä se laittotapa myös, että sitten kun ennen oli nimenomaan tosi lyhkäisiä, tosi feidattuja, ja sitten se vaan monesti sotkettiin jollain mattavahalla, niin mä en edes muista, milloin mä olisin viimeksi myynyt mattavahan. Että sitten ne alkaa olemaan niitä vähän pehmeämpiä, kiiltävämpiä vahoja. Joustavampaa. Joo. Ehkä geeleikin enemmänkin myös, että sit sä vähän jätät sen rennommin. Että ei ehkä niin semmosia pompadour-tyyppisiä, että sillä on ehkä se oma tyylikastinsa, ketkä tekee niitä, mutta ollen ehkä yleisesti kuluttajissa, että se jää vähän pehmeämmäksi vaan. No niin, mutta käydään tällä vähän nopeammin, muuten sitten jos me käydään näin hitaasti, niin tämä taisi olla todella pitkä jakso. Niin mennään niin 60-lukuun. No 60-luvullahan oli Twigin Bobia ja sitten siellä oli Vidal Sassonin graafisia leikkauksia ja muuta. Niin, mun mielestä, mä kerron nopeasti, en kysyn teiltä, niin mä oon niin jotenkin vähän odottanut sitä, että tuli sellaista vähän niin kuin graafisuutta, koska sitten on ollut niin tämmöistä tosi boheemisuutta sitten niissä, mikä on kyllä mun mielestä ihanaa, että on tämmöistä tosi luovaa.
Mutta nyt alkaa niinku pikkuhiljaa näkyy semmoista niinku vielä niinku polkissa ja muussa, että mitäs teidän mielestä? Nythän on nähty tosi paljon tällä hetkellä semmoisia tosi rikottuja Shaggy-malleja ja Wolf-katteja ja kaikkea muuta. Mun näkemyksen mukaan aika monesti mennään aina ensin ääripäähän ennen kuin palataan takaisin. Mä odotan, että nyt alkaa näkeä vähän graafisia polkkia aika tosi kivasti, niin mä veikkaan, että nyt aletaan menemään sinne suuntaan myös. Aletaan, ja mulla on asiakkaina tosi monta, kelle on leikattu bobeja. Halutaan sitä liikettä, sieltä halutaan pitää se tietty elementti sieltä shaggy pehmeästä mallista, mutta se linja halutaan pitää tosi skarppina. Ne on oikeasti tosi makeita ja ne myös toimii niin kuin käytössä. Ne on helppohoitoisia myös ja näyttäviä. Ehdottomasti. Ja myös sanon tosta, että 60-luvulta just joku tupeeraus, lakan käyttö, niin ne on niinku ihan mahtavia, koska ne on joka trendissä, joka tavalla jutussa. Me voidaan käyttää niitä ja ne kulkee ja tulee aina jollain tavalla, vaikka me ei nähdä niitä beehive-kampauksia, mutta sieltä on otettu se joku elementti, mikä on tuotu nykypäivään, niin ne kulkee kyllä. Kyllä. No mitä sitten mennään eteenpäin, vaan sitten tämä 70-luku, eli tässä kukkaismeininkiä, hippimeininkiä, niin no, mä oon niin 90-luvun loppupuolella valmistunut kampaaja ja silloin me tehtiin niin kaikennäköistä niin rastahommaa ja sittenhän se niin nyt on vähän kuollut, mutta sitten taas kun mä avaan nyt Instagramin, siellä niin tulee takaisin nyt näitä kaikkia kuiturastatyyppisiä juttuja. Tämä nyt ei niin hippiä niin voi niin nähdä, mutta kun tämä mun mielestä vähän sellaisen reggae-hippi-juttuun niin sekin niin menee. Että ei siellä, vai ehkä silloin tehty se 70-luvulla niin niitä, mutta se on niin ehkä niin semmoisen elämäntyyliin niin menee nekin. Niin onko niitä miten näkynyt ja mitä sitten näette? No mulla tulee mieleen, että aika paljon, jos ajatellaan vaikka kesän festareita tai muita, niin siellähän on tosi paljon tehdään kuitulettejä, pitkiä juttuja, letityksiä, vähän sellaista hippi-vibaa, että selkeästi se on jäänyt elämään vähän tällaiseen vapaampaan meininkiin, kivaan festarifiilikseen, niin siihen sopii ehkä se 70-luvun ideologia. Onko sulla mitään siellä? No kyllä mä oon huomannut, että se on aina noissa niin festareilla on jotenkin tosi vahvasti läsnä, mutta kyllä nyt huomaa ehkä enemmän myös katukuvassa. Että sitten laitetaan kuituja lettejä paljon enemmän. Okei, no mennään sitten taas vähän eteenpäin. No sitten 80-lukuun, niin kaikkihan tietää, mitä 80-luvulla nyt oli Madonnaa ja oli sitten Permistä. Niin, ja sitten meillä on itse asiassa hyvä, että Kaisa on tässä näin, kun tässä Permis-jutussa, niin meillä on niin kuin perinteisen niin kuin Permiksen lisäksi niin kuin toinenkin niin kuin tämmöinen vaihtoehto, mitä voi sitten käyttää. Niin kerro meille, niin kuin mistä on kyse tai mitä, kun sä tiedät, mitä mä tarkoitan. Joo. Säkin tiedät. Digitaalinen Permis. Ennenhän tämä on myös liikkunut, jos mietitään historiaa taaksepäin, niin kylmä Permis. Kuuma Permis. Hot perm. Voisi se olla. Mutta sekin on vaan silleen, niin kun mä olin vaan silleen, että eikö nyt vähän lämpeä? Joo, eli kylmä on se toinen. Mutta joo, siis hyvin meni. Mä jätän tän tähän näin, mä en leikkaa tämän pois. Eli niin kerro siitä digipermiksestä meillä jotain. Digipermissä alkaa nyt näkeen, että se alkaa myös rantautua hyvin paljon tämmöiseen kuluttajille myös. Se on enemmän tämmöinen niin kuin lämmin, kuuma permis. Mä itse paljon nykyään teen enemmän digipermiksiä kuin perinteisiä permiksiä, koska ideana siinä on saada täysin luonnollinen lopputulos. Että ei voi sanoa, että olisi kihara, että se on enemmän niin kuin lainetta. Toki vaatii hiukselta paljon ehkä enemmän, jotta sen saa näyttämään hyvältä. Tai että se sopii siihen tietynlaisen hiukseen. Että suomalainen hentohius, mitä täällä on tosi paljon, niin ei välttämättä ehkä kaikista parhain ratkaisu. Mutta onneksi on nykypäivänä, täällä on tosi kansainvälistä jengiä, tosi tämmöisiä niin kuin mix-hiuksia alkaa näkymään tosi paljon vahvemmin, niin hyvin paljon mahdollista. Mutta et käytännössä perinteiseen permikseen verrattuna se on
loivempi, luonnollisempi, ei ehkä niin kuluttava hiukselle. Se on se, mitä me kaikki haluttaisiin, mutta sitten meillä tulee se meidän hiuslaatu vastaan, että se ei toimi niin hyvin. Välttämättä ihan niin kuin tosi pehmeeseen, hentoon hiukseen. No mutta hei, sähän voit kertoa sun kokemuksesta, kun se sulla on ollut sellainen. Mä niin kuin tässä odotan sun kokemuksia. Mutta nyt voi rehellisesti sanoa sillä, että mitä niin kuin... Mulla ei ole siis kaikista pehmein, hentosin hius. Mulla on aika lasimainen, suora, vahva hius. Ja mä sain siitä aika paljon apua siihen, että se poisti sitä, just sitä suoruutta, hankaluutta, että se on helpompi käsitellä se hius. Siellä on vähän taipuisuutta, mutta se ei ole mitenkään niin kuin kiharapörrö. Mä oon kokeillut myös ihan perinteistä permistä. Mä aina tykkään kokeilla omaan päähän erilaisia juttuja, että saa vähän fiilistä siitä, että miltä se hius tuntuu. Mutta toi digipermis on ollut kyllä hyvä. Se toimii semmoisena pohjaratkaisuna ja se on helppo käsitellä se hius. Eli sitten niinku, että nyt kun just kuuntelen, että niinku sellaisille ihmisille, mikä sit niitähän on, että on semmoinen niinku hento lasimainen hius, niin sehän on yksi niinku vaikeimmista. Että ainahan on niinku ihana, että siinä on jotain vähän sellaista taipuisuutta, että se hius jollain tavalla on käsiteltävinä, kun se, että siinä ei pysy mikään kihara ja muu, niin suosittelisitteko te sellaiselle niin ihmisille, että digipermistä vai? Suosittelisin todellakin just siihen, tosi moni sanoo, että kun on vaikka raidotettu hiusta, niin se helpottaa, että se on helpompi laittaa, koska se vaalenusaine turvottaa vähän sitä hiusta, se tekee sitä tekstuuria sinne, mutta sitten jos halutaankin, että ei halutakaan vaikka vaalentaa enää, siirrytään pois siitä tosi vaaleasta trendistä, niin se hius on parempi kuntoisempi, lasimainen ja sitä kautta monesti hankalampi laittaa, vaikeampi saada sitä volyymiä pysyä siellä, niin ehdottomasti se digipermis esimerkiksi siellä pohjalla. Se antaa just sen tietyn kivan tekstuurin. Ja nyt kun, no anteeksi mä nyt keskeytän, mutta siis tuli tää niinku että nostattaa ja muuta, mutta sehän on tosi monipuoli. Mä itse teen myöskin sitä ja sillähän voi tehdä suoraa tukkaa, siis se on japanilainen suoristus, samanlaiset aineet siinä käytetään. Sitten toinen juttu on, mitä on sitten tullut, koska sehän on semmoista geelimäistä niin kuin ainetta, että sä pystyt tehdä tyvikohotuksia. Sitten siinä, mikäs kolmas juttu, siis ensin flippauksia, jos sulla on tosi lyhyt hentonen, kun siis asialais niinku, hius, mikä on, niinku, kasvaa ulospäin, sä pystyt litistämään kaikkea sivuja, sä voit tehdä näitä K-poppi niinku, asiasta, näitä heittäreitä, niillä aineilla pystyy tehdä niinku, tosi monenlaisia juttuja, mutta Suomessa sitä ei ole vielä löydetty, mutta toivottavasti jossain vaiheessa. Niin pikkuhiljaa, koska näin kysytään. Ne nousee, varsinkin ajatellaan, että lyhyen hiuksen hiusten laitossa, kun sitä haluttaisiin, että se on helppo, sä voit vaan vähän pyyhkäistä sen taaksepäin, mutta jos se hius on kauhean jäykkä, niin eihän se pysy. No, niin. Ja se vaatisi tosi paljon laittoa, tuotteita, muita, ja tällä me pystytään tosi helposti niin kuin ratkaisemaan monta ongelmaa. Ja tässäkin se on monesti, että varsinkin nyt kun tuli noin miehet puheeksi, että monethan pitää lyhyttä just sen takia, koska se on vaan semmoinen töks, niin sillä me saadaan se taipuisuus sinne ja se ei näytä, että sulla olisi permis. Kyllä, just näin. Ja se ei tee sitä, niin kuin, mitä niin kuin kylmä permanentti sitten tekee, että se tekee sellaisen, niin kuin, se muuttaa sitä rakennetta niin radikaalisesti, että se niin kuin, kuivahtaa niin kuin, tosi niin kuin, nopeasti. Ja perinteisessä permiksessä usein, jos me halutaan, että se kihara näkyy ja pysyy, meillä on vahva hius, paksu hius, niin meidän pitää tehdä tosi pienet rullat, pienet kiharat, ja sitten ne on niitä kasari niin, mutta tämä niinku, ehkä mitä mä itse halusin nyt kuuntelijoillekin sanoa, että jos miettii jotain kiharapermistä tai jotain kiharaa, etenkin jotain luonnollista kiharaa, niin jos et omista sellaista hiusta, mikä on jäykkää, paksua, niin valitettavasti siitä ei tule ikinä hyvä. Et siitä tulee aina tämä niinku lammasefekti. Eli hennompaan hiukseen, ohkaisempaan, se ei vaan niinku toimi se permis sillä tavalla, niinku tavallinen permis. Että siitä tulee valitettavasti, vaikka kuinka sitä haluaisi, niin ei sitä niinku saa.
Mutta hei, mennään nyt eteenpäin. Tämä oli hyvä, tästä aika pitkä juttu. Ja nyt mennään 90-lukuun, ollaan nyt siinä. Ja silloinhan oli... Nuoruusvuodet. No niin, siellä oli niinku rentoa minimalismia. Et siellä oli Rachel-tukkaa kerrostettua, sitten oli raidottamista ja sitten no nyt tullaan taas niinku tähän näin raidottamiseen, kun nyt on ollut taas niinku hiuksissa mun mielestä niinku aikaisemmin, että sinne laitettiin Ruchado, tummuutta ja muuta, mutta nythän tehdään taas niinku, toisinpäin, eli nyt voidaan raidottaa ja nostattaa sitä omaa niinku, taas niinku, vähän vaaleammaksi ja kirkkaammaksi, mikä tulee sitten taas niinku, sieltä 90-luvulta. Niin miten sitten näette tämän niinku, 90-luvun tässä niinku, vuosituhannessa? Tosi paljon pyydetään tällä hetkellä myös, että raitaa, että se saa näkyä se raita. Et ei ole sitä semmoista pehmeätä ja näin. Et se on ehkä sitä ysäriä, mitä me tehtiin ala-asteen diskoon, tehtiin tuolla hiusmaskaralla eri värisiä niin kuin paksuja raitoja ja muita, niin no ei ehkä ihan sellaista, mutta tietty viba sieltä, että ne saa olla ne raidat aika semmoisia selkeänoloisia myös. Joo, että aiemmin oli silleen, että missään nimessä ei halua, että raita näkyy, ja kampaajat teki tosi pientä raitaa, niin nyt ne joutuu opettelemaan sen, että raita saa näkyä. Niin se on se, että kuinka paljon halutaan, että näyttyy. Että nythän näkyy niin kuin tosi vahvoja raitoja, ihan siis selkeitä, mutta ihan vaan semmoisia niin kuin tavallaan niin kuin perusraitoikin. Niin kampaajilla monesti tuntuu, että se on vähän niin kuin vaikea jopa tehdä, koska ei enää osata tehdä sitä näkyvää tai pelätään sitä, että se näkyy. Vaikka koska kaikki piti olla niin sellaista niin smootattua ja sellaista pehmeästi liukuu, kun nyt pitäisi tehdä niin semmoista niin kunnon niin chunkia ja muuta. Niin sitten ruutsit pois, että se raita niin kuin näkyy sieltä. Kyllä. Tai ennemmin just se, että helautetaan sitä omaa tyveä sieltä jollain sävyllä, että sinne tulee se kirkkaus, mikä sitten tekee sen tietyn pehmennyksen sinne. Mutta meillä on myös aika iso työ ja vastuu tehdä konsultaatio asiakkaan kanssa hyvin, koska se, että jos me puhutaan tänä päivänä, että asiakas toivoo meiltä raidat, niin se, että minkälaiset raidat. Toiset sanoo balayage. Balayage voi tarkoittaa monelle eri ihmiselle täysin eri asiaa. Joku voi ajatella, että se on se ulkonäkö, miltä se näyttää, vaikka se on vaan tekniikka, millä sitä toteutetaan. Ja samankaltaista voi tehdä niin monella tekniikalla, niin tavallaan vastuu konsultaation tekemisessä sekä kampaajalla että asiakkaalla myös, että se kommunikaatio sujuu ja että saadaan just sellainen, mitä toivotaan, niin variaatioita on niin paljon, niin pitää kyllä käydä hyvin läpi. Kyllä sen on huomannut, että sitten tavallaan kun markkinoidaan kuluttajille nimellä vaikka balayage, niin tarkoittaa kampaajille monesti vähän eri asiaa kuin asiakkaille. Että nehän vaan katsoo sitä niin kuin kuvaa ja lopputulosta. Ja mehän katsotaan enemmän tekniikkaa. Toki me osataan yhdistää nimenomaan tuohon niin kuin kuvaan, mutta se, että millä me tehdään, niin se on ihan eri asia. Kyllä. Joo, tässä niin kuin vastailin yksi aamu puhelimeen ja se oli hauska juttu, että oli sitten kysynyt tekoälyltä, että no, mihin salonkin menee, niin sitten oli suosittu meidän salonkin tekoäly ja sitten oli sitten, niin kuin, että minkälaista väriöstä, niin sitten oli niin kuin ombre. Ja sitten mä kysyin sitä asiaa, että ette tiedätkö, että mitä tarkoittaisi niin kuin ombre väriössä, että niin kuin tummasta vaaleeseen. Ja sitten se oli silleen, no en, mutta mä en löytänyt sitä ombre niin kuin, ajanvaraus, niin kuin, mikä varataan, että mihin teillä ei ollut sellaisen ombre. Ja mä sanoin, no, että meillä on, niin kuin, että siellä lukee balayage kautta niin kuin raidotus, että se koskee nyt kaikkia niin kuin asioita, mitä niin kuin toivoiskaan, niin mikä tahansa raidotus tai colormentti tai mitään, niin se oli niinku, just niinku hauska, että ihmiset ei oikeasti niinku tiedä, että mikä on. En usko, että se halusi ombreet, mikä lähtee tummasta vaaleissa, että siinä oli oikeasti kyse nyt jostain ihan muusta asiasta sitten. Koska tänä päivänä meillä on tekniikoita valtavasti, ja ne on tullut sieltä tietyiltä vanhoilta vuosikymmeniltä. Kyllä. Balayage oli, mitä se oli, 70-luvulla keksitty tekniikka. Kyllä. Mikä on vasta tullut. Ja se, että me puhutaan paljon eri tekniikoista ja tänä päivänä kaikella on oma nimi. Niillä mikrotrendeilläkin on oma nimi. Ja se on ihan sellainen pieni nyanssi niissä, että eihän ne nyt eroa mitenkään niin kuin laajasti niin kuin millään tavalla, että ne on niin kuin melkein samoja juttuja, mutta ehkä nyt niin kuin sitä heilutettu sitä sutia vähän eri tavalla tyyliin. Sitten sillä onkin niin kuin ihan eri nimi.
Sitten mennään 2000-lukuun ja silloin hän oli pitkää suoraa hiusta raidotettua myöskin. Sitten oli tämä Christina Aguilera näitä chunky niinku raitoja. No nyt tehtiin just vähän aikaa sitten näin, että tehdään niitä tosi paljon itse. No mitäs te näette 2000-luku? Nyt eletään mun nuoruudessa. Kiitti. Hypätään tälle kympin välein. Joo. Mut siis mulle tulee just nämä tämmöiset Christina Aguilerat, kaikki emovaiheet, blokkivärjäykset, kaikki siis tää, että päältä oli, miten päin se oli musta ja punainen ja vaalea ja musta. Oli jotenkin sillä, että ylhäältä mutta sitten oli aina niinku tumma pohja ja joku kirkas väri. Joo. No, ne oli niitä emotyyppejä, mutta sittenhän näkyy, mun mielestä niinku kauheat sanoa, mutta siis niinku tolleen, niin ehkä mä en sanokaan sitä, joo. Mutta sitten mitä vahvasti näkyy myös, mitä alkaa nyt varsinkin nuoriso tekemään, on se, mikä on mun kauhukuva. Että oli sitten näitä kampauksia, että sitten meillä tehtiin tämmöinen mahdollisimman korkea hyppyri tähän. Ja jos se oli semmoinen oikeasti korkea, niin se oli sitä parempi. Ja siis tätähän tuperattiin. Ja se on 60-luvulta poimittu tuperas, ja se oli siis se torttu, ja se oikein työnnettiin tonne eteenpäin. Oliko se 2000-luku vai oli? Okei. Sorry. Mä varmi. Oli se varmaankin. Ei kun muistuttavaa, että mutta mä en... Mä oon järkyttynyt tästä. Joo, se on ehkä, jos pitää sanoa omasta niin kuin nuoruudesta, niin semmoinen, mitä ei toivo takaisin, niin on tää etuhyppyri, torttu. Jos voi yhden Nyt valita. mä ymmärrän silloin, kun itse olen ollut tykännyt siitä retrosta ja kaikesta tämmöisestä, ja sitten kaikki oli silleen, ai kauhean, en mä halua nähdä, niin nyt on se kausi, kun mä en halua nähdä. Niin, mutta tää just menee aina väärään aikaan. Mutta mun mielestä ne just semmoiset, mun mielestä maailman makeimmat ihmiset on ne, mikä niinku uskaltaa olla jotain vaikka 2025 niin kasari kuin voi olla. Mä rakastan semmosia ihmisiä, mun mielestä ne on niinku maailman niinku hienompia, ne on uskollisia sille niinku omille tyyleille, ja mä tiedän niitä muutamia ihmisiä, mikä on niinku täys omistautu vaikka 80-luvulla, joo. Mutta hei, jatketaan eteenpäin, sitten meillä tulee sitten 2010-luku, no siellä tulee nyt sitten sitä balayage, ombre ja sitten tulee beach wavesi ja sitten undercuttia ja mitäs kaikkea niin kuin siinä oli, että no se on niin kuin meidän niin kuin, mikä itse asiassa nyt jatkumo niin kuin tälle mihin nyt tulee tämä niin kuin, nämä kaikki hienoudet sitten niin kuin näiden päälle nyt. Vai mitä mieltä te olette? Niin, ja nämä alkaa olla jo semmosia, missä on tosi paljon poimintoja just näistä menneistä aikakausista. Balayage. Niin onko siellä enää sellaista, mikä on niin kuin tavallaan ollut autenttisesti ekaa kertaa että joku on keksitty tällä luvulla, niin en oikein tiedä. Ehkä siellä on niitä yhdistelmiä, mutta... Ehkä ne ei ole niin helposti tunnistettavia välttämättä. Niin. Että pitää nimenomaan sitten tietää sitä historiaa, tai että kun se on monien aikakausien tavallaan yhdistelmä, niin ei osaa heti sanoa 80-luku. Että nyt sitten joutuu ehkä vähän miettimään enemmän, että mitä kautta se tarkoittaa, että on vähän niin kuin monien. Niin kuin ne on vähän niin kuin yhdistelmä kaikkea. Niin mutta nyt päästäänkin tähän 2020-lukuun, niin tämähän on niin kuin retrovaikutteinen tosi paljon. Siis tosi paljon. Ja sitten no meillä on tässä Shaggy, sitten meillä on Curtis Bangi, sitten meillä on kiharaa, niin kuin luonnollista kiharaa, ja sitten miesten undercuttia, pitkää, mitäs kaikkea, niin kuin mulla on täällä niin kuin lunttilappu, niin kuin mitä meillä on. Eli mitä se tarkoittaa, että meillä on niin kuin kaikkea, vai? Siis meillä on kaikki niin kuin käsissämme, ja meidän pitää vaan niin kuin yhdistää ja tehdä niistä nykyaikaisia, luovia versioita, poimia sieltä ja tuolta tätä, ja tehdä niistä makeita juttuja. Meillä on mutta mistä se voi niinku johtua? Mä haluaisin niinku kysyä, että meillä nyt onkin, niinku, että onko se tämä digitalisaation niinku ansiosta, että miksi me ollaan tässä niinku tilanteessa, että onko se niinku sosiaalisen median niinku että kaikkea, niinku mua vähän niinku just niinku naurattaa, että kun tehtiin vaikka jotain microrings-pidennyksiä, mikä oli joskus 10-15 vuotta sitten joku
silloin iso juttu, niin se on niin kuin ollut haudattu ja sitten yhtäkkiä alkaa näkeekin niitä jossain Instagramissa, että joku tekee, niin sitten tämä niin uusi jotenkin sukupolvi omaksuu se, mutta siis musta se tuntuu jotenkin todella niin kuin vanhalta jutulta. Niin mistä teidän mielestä niin kuin nämä kaikki nyt, mikä tulee tähän, mistä se voi johtua? Että onko se, että se informaatio kulkee vaan niin nopeasti vai? Osa ihmiset kyllästyy hyvin nopeasti, niin sitten tavallaan halutaan koko ajan sitä uusia sitä tavallaan tyyliä. Erilaisuus on, monimuotoisuus on muodissa. Ihmiset on erilaisia. Kyllä, ja mä sanon, että toi sosiaalinen media, se, että ne on meille helposti saatavilla, nopeasti saadaan sitä tavallaan kuvavirtaa, inspiraatioa, Tietoa, ja taitoa. sitten me pystytään paremmin myös ehkä poimimaan visuaalisesti joku trendi, ja sitten kun joku lähtee kehittämään sitä johonkin, kuten esimerkiksi nämä microrings-pidennykset, niin sieltähän on tavallaan kehitetty tekniikoita, mitkä on paljon hellävaraisempia nykyään. Siellä on käytetty aikaa sen kehittämiseen, ja sitten se on tullut tavallaan uudestaan trendiin niin kuin nykyaikaisempana. Niin sehän on ihan makeata, että me pystytään niin kuin poimimaan jotain, laittaa kehityksen ympyrän läpi se ja tuoda uudestaan. No, mutta kun sä sanot niin kuin hyvin Kaisa, että ihmiset kyllästyy niin nopeasti, mutta ihmiset kyllästyy esimerkiksi myös nopeasti niin kuin ravintoloihin, että koko ajan pitää tulla jotain uutta, niin olisiko tämä niinku seuraava niinku aihe, että tästä, että digitalisaatiosta, että miten se on vaikuttanut meihin ja että miten niinku, jotenkin mulla tuli vähän heräsi tästä, niinku, tässä lopussa, että tämähän olisi niinku hyvä aihe seuraavaan juttuun, että miettiä, että miksi ihmiset niinku haluaa koko ajan uutta ja koko ajan haluaa niinku vaihtaa ja mistä nämä asiat johtuu. Mutta eikö se olisi hyvä seuraava aihe? Se on mielenkiintoista. No niin, mutta taitaa olla osa meidän evoluutioa tänä päivänä. Hei, kiitos tästä näin ja kiitos kaikille. Niin nähdään ensi jaksossa. Moikka! Moi moi! Voi kuinka olet niin hyvin olit täällä kuvauksissa. I just wanna have fun, clap my hands.